XD, en tiedä. Teki mieli tehdä tämmönen nopsa video. Joo, ja tervetuloa Miksuf Jonneille. Onks tää 3. video? Vois aina merkkaa tonne descriptionin, että video on. Eikö se ois aika hieno? Kalastusalue fishing. Eli mä oon nyt pulkemassa papalle. Ja tänään tapahtui ihan sairaan hassu juttu. Mä kuvaan naamaa, niin, te näette vähän naamaa. Tätä näyttää kaljulle. No mut whatever, haastateltiin meidän lehteen. Tai siis no, mä oon tyyliin meesen silleen. Joo, mäkin tuun tänne sitten. Siis mä menin mun kaverin kanssa Iinan kaa. Oikeesti tää näyttää kaljulle. Come on! No joo, ihan sama nyt. No kuitenkin me mentiin mun kaverin kanssa Iinan kaa selottelee. No kun pari oppilasta haastateltiin Lempäälän Vesilahden Sanomiin. Eli te bongaatte mut seuraavana keskiviikkona sieltä lehdestä. Meistä otettiin myös semmonen kuvakin. Se on ihkuu. Mä teen ehkä siitä jossain vaiheessa oikealle kanavalle videon. Tai jotain. Tai joku kuulumisvideon kuitenkin, kun kaikkea on tapahtunut tässä lähiaikoina. No kuitenkin. Niin, no me näytään sitten keskiviikkona lehdessä. Joten silmät auki ja lehti auki ja kaikki auki. Tää on tämmönen pyöräily, vähän niinku pyöräilyblogi, mut mä oon tosiaan menossa papalle päin. Te lempääläiset ihmiset, jotka ihmettelee, että miksi Itos tuo jotain kahvipapuja, niin niitä onkaan jotain 300. Ja ne on sen takia, että noita kahvijuttuja on niin paljon, kun Lempäälässä on maahanmuuttajia tai näitä. Eli jos kiinnosti lempääläläistä, niin tässä teille vähän nippelitietoa. Nyt Sale joku tulee nauraa mulle nippelitietoa, vähän niinku pippeli. Ei. Nippelitieto on semmoista yksityiskohtaista, tosi yksityiskohtaista tietoa. Ja pippelitieto on nyt semmoista, mikä liittyy tonne poikien alapäähän. Mitä? Oh my god, sorry. Te ette halunnut kuulla tota, mä tiedän. Kattokaa nyt oikeesti. So ugly today. Tosiaan huomenna on taksverk, joten mä leivon papankaa ja sit se antaa mulle 10 siitä. Ja sitten tettipäivänä, oh my god, niin mä menen Lempäälän Vesilahden Sanomiin siihen lehteen, jos mä pääsen. Mä en tiedä, mä oon kai rikkonut mun laturi jotenkin. Siis se lataa vaan tietyssä asennossa. Mä tiedän, että tossa muillekin mun kavereille on käynyt näin, mutta siis oikeesti, miten minä voin rikkoa sen sille? En mä tiedä miten, mutta oisko se sitten ensi videoon. Toivottavasti muuten mahdollisimman monta tilaa tätä mun kakkoskanavaa Miksuf Jonneille tai jotain. Muissa meni nauru sille nimelle, häpeä sinä siellä. Mut joo kuitenkin, tänne on jo tullut 500 tilaajaa. Kiitos siitä. Mä en tiedä, että mä tuskin teen mun kakkoskanavalla mitään spessuja, ellei se ylitä mun oikein kanavan katsojamäärä, mutta en mä oikein uskalla, koska nää on näin paskoja laatuja tälle. Anteeksi huonoja. Mikaela pistä saippua suun. Okei, no niin. Joo, ihan sama kaljurotta. Nähdään ensi videossa. Moikka!